Tänä vuonna täällä Helsingin kirjamessuilla, joka on juhlavuosi, 25. vuosi, on jo säpinää hyvin näin torstaina. Ihmiset ovat löytäneet paikalle ja paljon on kirjoja tarjolla, mitä hypistellä. Mutta käydään katsoa vähän, minkälaista on äänikirjapalveluiden edustus tämmöisellä perinteisellä kirjamessulla. Miten nämä äänikirjat nyt esimerkiksi sopii tämmöiseen normaaliin kirjamarkkinaan teidän mielestä? Kilpailetteko te samoista lukijoista vai onko teillä miten tämä vertaantuu tänä päivänä? Ollaan ehdottomasti samaa markkinaa, että Storytel Grouphan omistaa myös kustantamoita. Että me nähdään se silleen, että kaikkia formaatteja tarvitaan, kaikille on paikkansa, että kaikki tukee toisiaan. Että äänikirjojen kulutus on vähän erityyppistä kirjallisuudesta nauttimista sitten kuin painetuista kirjoista. Että sen verran mitä me ollaan asiaa tutkittu, niin painettujen kirjojen lukeminen keskittyy erityisesti just vapaa-aikaan ja lomiin, ja sitten äänikirjat on taas hyvin vahvasti kiinni siitä arjessa, ja se on semmoinen arjen tapa. Ja ehkä myös se, että äänikirjat tarjoaa myös sellaisen vaihtoehdon periaatteessa kuluttaa kirjallisuutta semmoisissa hetkissä, kun sä et pysty lukemaan fyysisiä kirjoja, esimerkiksi työmatkoilla tai autoratissa tai... No miten sitten tälleen vähän laajemmin, jos mietitään, että kun on kirjakauppoja, niin heillä on tietty tarjonta kirjoista, on laajasti erilaisia tietokirjallisuutta ja viihdettä ja dekkareita ja monenlaista, niin miten äänikirjapalveluissa esimerkiksi teillä, niin onko teillä painotus enemmän sitten vaikka viihteellisempään puoleen näissä, kun kuunnellaan kirjaa, vai onko sillä merkitystä? No sanoisin, että kaikkia kategorioita kuunnellaan, mutta viihde on kyllä erittäin paljon kulutettu. Ja sittenhän se on tavallaan hyvä, että sulla on kaikki kirjat siinä samassa sovelluksessa koko ajan saatavilla, että ei tarvitse että valita, että mitä halusit. Voi vaihdella joka päivä, että mitä haluaa kuunnella. No sanoisin vaan ehkä vielä sen, että ja tosiaan me kanssa toivotaan, että meillä on mahdollisimman laaja valikoima, eli ei itse toivota, että jotain jäisi pois tai painotusta siinä valikoimassa tiettyyn. Taas ehkä kirjakaupoissa on enemmän esillä ne uutuustuotteet, ja kaikki keskustelu keskittyy niihin uusiin kirjoihin, niin meillä se jakaantuu sitten hyvin paljon laajemmalle. Et siinä mielessä kuuntelutottumuksissa on vähän eroa verrattuna painettujen kirjojen lukemiseen. Täällä Helsingin kirjamessuilla törmää monenlaiseen virikkeeseen messukävijälle, kuten myös vaikka ihan tämmöinen väliaikasuihku, jos paita vähän kostuu. Kirjojahan tässä ei ole, eli äänikirjapalvelut kilpailee mielenkiinnosta täällä tavallisten kirjojen seassa messualueella, niin tällaisilla muunlaisilla virikkeillä. Teillähän ei tässä nyt kirjoja sitten ole, ainakin pehmistä on, mutta että jos kaipaisi jotain hypisteltävää, niin mikä teidän lähestymiskulma sitten on olla täällä messuilla ilman fyysisiä kirjoja tavallaan? Mitä meidän tiimi kanssa ottaa aina paljon, että täällä on kuitenkin digituote, niin se on ihana päästä näkemään asiakkaita livenä. Ja asiakkaat pääsee myös kyselemään meiltä työntekijöiltä, jos on kysymyksiä tai pulmia tai ihan vaan haluaa tietää enemmän, niin se on ehkä se meidän tavallaan hienoin asia tässä.